Mä tulin nyt kertomaan teille tällaisesta uudesta ominaisuudesta YouTubessa, joka on kyllä tubettajille, suomalaisille tubettajille, niin tää on ihan käänteentekevä juttu. Nimittäin nyt YouTube osaa tehdä suomalaisen tekstityksen automaattisesti ja siitä pystyy kääntämään melkein mille tahansa kielelle sen tekstityksen. Eli nyt SuomiTube lähtee vallottamaan maailmaa. Aletaan katsoa tästä näin ekana. Eli nyt mennään ensin tänne hallintapaneeliin täällä YouTubessa ja sitten mennään vaikka tuonne sisältöön. Mutta yksi juttu sitä ennen. Ihan ekaksi niin kannattaa katsoa, että tämä asetukset on nyt suomenkieliset täältä. Eli mennään tänne latausten oletusasetuksiin ja sitten täällä lisäasetukset. Ja täällä pitää olla nyt kieli- ja todistusluokka, tämä suomen kieli pitää olla valittuna. Ja myös varmaan tuo nimen ja kuvauksen kieli kannattaa olla sitten suomi. Näitä ainakin mulla toimii, uskoisin, että muillakin. Ja sen jälkeen sitten mennään nyt sitten siihen videoon, mikä halutaan tekstittää, niin mennään nyt vaikka tuohon MG-videoon. Ja täältä sitten tekstitysvalikko. Ja nyt mulla näkyy täällä kaksi suomi-tekstitystä, ja toisessa lukee ei kelpaa ja toisessa julkaistu. Ja nyt kun mä käyn klikkaamassa tätä ei kelpaa, korvaa raita, niin nyt siellä näkyy sitten tämä tekstitys, minkä se automaattisesti lifferoi siitä videon ääniraidasta. Nyt tätä voisit käydä täällä vähän editoimassa. Se ei näköjään osaa ihan tuota böötä kirjoittaa oikein kolmella yöllä. Ja voisi muutenkin tietysti katsoa, että nämä suomen kieli nyt on suunnilleen oikea. Jos täällä on jotain erisnimiä, niin käyn ne sitten korjaamassa oikein kirjoitukset ja muutenkin. Esimerkiksi täällä on nyt EX30. Että tässä voisi tietysti panostaa ja käydä sitten tarkistamassa nämä kaikki ennen kuin sitten jatkaa. Mutta siis tässä näkyy just, että kuinka paljon näitä litterointeja täällä on. Ja nämä nyt tulee täysin automaattisesti. Mä oon muutaman videon tehnyt manuaalisesti, ihan käsin kirjoittanut sen. Siis kirjoittanut sen suoraan englanniksi tänne. Mutta siinä menee vähintään pari tuntia, kun sen tekee. Sitten toinen tapa, mikä oli vähän nopeampi, että otti sen äänifailin Wordin nettiversioon ja siellä sitten se pystyy litteroimaan sen Wordisen. Ja sitten sen jälkeen laittoi sen kääntöohjelmaa, käännösohjelmaa tai tekoälyä, joka sitten käänsi sen englanniksi. Ja sen jälkeen vielä piti se kohdistaa jokainen kommentti sitten siihen videolle. Ja se oli ihan hirveä työ. Siinäkin meni vähintään tunti. Nyt kaikki tulee niin kuin silmänräpäyksessä. Tämä on ihan mahtava juttu. Eli jos haluaa tarkistaa, että onko täällä kaikki suunnilleen oikein, mitä mä nyt olen muutaman videon katsonut, niin kyllä nämä aika hyvin on kohdallaan. Mutta sitten täältä julkaisee. Ja nyt on siis julkaistu suomenkielinen versio. Ja nyt sitten jos halutaan vaikka englanninkielinen, niin tuosta lisää kieli. Ja sitten kirjoitetaan englanti, valitaan sieltä. Ja sen jälkeen tuosta kynänkuvasta lisätään automaattinen käännös ja bumps. Sieltä tulee automaattisesti englanniksi kaikki samat litteroinnit. Ihan uskomattoman hieno juttu. Täällä voi tehdä sen saman jutun sitten tietysti käydä korjaamassa, jos haluaa jotain kirjoitusasuja muuttaa. Ja taas julkaise ja bumps. Se on valmis. Ja nyt sitten tietysti kannattaisi vielä myöskin toi kuvaus ja nimi vaihtaa englanniksi. Ja se sitten tapahtuu tosta. Ja tässäkin voi nyt sitten käyttää tekoälyä apuna. Eli kopioidaan tämä vaikka otsikko tosta. Ja sitten mennään vaikka ChatGPT:hen. Ja tänne laittaa englanniksi toi kyseinen otsikko. Katsotaan, miten se osaa tälle. Yes, it slays. No, ehkä tuohon voisi keksiä jonkun muunkin, mutta laitetaan nyt tämä otsikko. Kopioidaan se. Mennään takaisin YouTubeen. Ja sinne tekstityksiin englanninkielinen nimi ja kuvaus. Ja nyt sitten tänne 496. Ja sen jälkeen tietysti voisi tuon kuvauksen myös kääntää samalla tavalla. Ja sitten välillä kun nuo kuvaukset saattaa mennä eri kielillä aika pitkäksi, niin sille tekoälyllehän voisit myöskin sanoa, että käytä enintään 100 merkkiä. Nyt se lyhensi tota vielä lyhyemmäksi. Eli kyllä sille tekoälyllä pystyy sitten vielä säätämään totakin, jos tarvii. Ja nyt sitten tällä samalla systeemillä niin voisi nyt sitten tehdä kaikki nämä kielet. Siis tämä on ihan uskomaton lista näitä kieliä. Afar, Azeri, Bodo,
Filippiini, Fiji. Mä oon nyt ajatellut, että mä laitan tämän yleensä hindiksi, espanjaksi ja portugaliksi, saksa, ranska ja ruotsi. Ne ainakin. Nyt näkyy täällä hindi sitten. Ja japani tietysti myös voisi olla ihan hyvä vaihtoehto laittaa sinne mukaan. Otetaan tosta japani. Mistä se löytyy tuolta? Tosta klikataan, niin se kääntää sen alkuperäisen kielen ja tosta sitten. Nyt en kyllä pysty yhtään sanoa, että onko tämä oikein vai väärin, mutta parempi se varmaan on kuitenkin sille japanilaiselle kuin se suomalainen tekstitys tai suomen kieli. Ja sitten myös sitten tekoälyllä voidaan sitten tehdä nämä otsikot. Mennään takaisin tekoälyyn ja käännä japaniksi. Ja noin, siinä on nyt japanikielinen otsikko, sitten kopioidaan se. Ja mennään takaisin tuonne. Helppoa kuin heinän teko. Nyt kyllä SuomiTube lähtee nousemaan. Mä voin kuvitella, että nyt alkaa kyllä eurot kilisemään ja kaikki koko maailma alkaa katsoa suomalaisia videoita, kun nyt tämä tekstityshomma alkaa onnistua näin helposti. Ja tiedän kyllä, että nuo isommat suomalaiset tubettajatkin, niin ne on odottanut tätä hetkeä jo pitkään. Ja katsotaan nyt, sehän tässä tietysti on jännittävää, että miten tämä nyt sitten alkaa oikeasti toimimaan. Että varmaan se kestää jonkun aikaa, että se ulkomaalainen katsojakunta sitten löytää nämä videot, ja varmaan vaatii myös sen, että kaikki nuo kuvaukset on sitten sillä kielellä. Mutta aika mahtava juttu. Käykää katsomassa omasta YouTubesta, miten se tapahtuu, ja toivotaan, että kaikkien kanavat lähtee nyt huimaan nousuun sitten täällä Suomessa ja näillä eväillä Suomi maailman kartalla. Tämmöinen video tällä kertaa, ei valitettavasti sähköautoja ainakaan kovin paljon, ja palataan sitten seuraavalla sähköautovideolla. Böi böi!